Vihreätä on aika hyvin, mutta riittääkö? Ei todella. No, 150. Erittäin mukavaa sunnuntai-iltapäivää kaikille rakkaille ja armaille hapsen kakkiaisille. Mä katsoin, että näistä utoista olisi pinkit tullut. Vai. Joo. Minä ottaa tämmösen pienen Sunday Fun Day -testin tässä. 100 euros was deposit. Ja katsotaan, saataisiinko. Jaha, kas siellä kiihyttelee. Saattaisiinko esimerkiksi 1-0 printattua siihen sataisen perään vielä. Sehän olisi ihan makoisa hommeli, jos sataisella vaikka 1000 jörvelöä saisi. Katsotaan ja kokeillaan. Ei tää nyt mahdottomasti oo imeskellyt niin sanotusti. En oo kovin pitkään pelannut. Ja plussalla ollaan tässä toistaiseksi ainakin. Niin. Mutta tässähän se selviää, mikä on meisinki. Ja kylläpä tässä ehkä nyt muitakin pelejä varmaan tulee sitten pellailtua. Ja noin ikästi. Nyt vaan siihen semmoista kunnon vaakatasossa olevaa viivaa. Tähän näin. Näitä lisää vaillit, hyvä. No, vaillit viiltä, mutta eipä siitä kyllä mitään hyötyä tai olisi ollut kuitenkaan. Joo. Kyllä siinä pinkkejä näkyy ruudussa nyt aina välillä. Noni. Ei. Tähän. Pötkylä. Pinkkejä näkyy kyllä ruudussa aina välillä semmoisissa muodostelmissa, että se on ehkäpä pienoinen semmoinen vink vink tältä. Toivotaan ainakin. Joo. Nämä spinnit ja mikä se olisi sitten seuraava? Gigantonsi. No, kalastapas. Gigantonsia kokeilemassa. Noni. Nyttenkin kun tässä kattoko, ai. Siihen kun semmonen kunnon pöräytys. Sataan kymmeneen Jörgenssöniin. Täytyy olla aina tasaluku, minkä lopettaa. Ei saa lopettaa epätasalukuihin. Noin. Ja.
ikan tuutsia. Tänne näin. Noin ja... Pitäisikö kokeillaan tulla euron morkulalla? Parikymmentä spinniä ja hetiikö ekalla spinnillä siihen nyt kunnon teräytys? Mutta... Ei riitä. No saattiin tuo... Tämä nyt tonne... Mutta ei. Ei minnekin. Mutta on mä saanut tästä ekalla spinnillä monta kertaa. Sillä lailla, että on bonuspeliin mennyt. Tänne... Hyvä. Päästi yli 50. Joo. Tapahtuuko tässä maaginen homma? Eka spinni. Ei, tämä näkee jo tässä näin. Ei, tää oli trolli. This was troll. Jep. No, lähellä kumminkin. Almost. No toisella spinnillä. Ei. Onko se sitten tämä Gargan kaveri Gigantoons? Tänään ultratulessa. Ultimaattisissa liekeissä. Joko nyt? Ei. Tommonen kolmen... Ei riitä minnekään kolmen kimppa. Jeps. Se on joskus, kun se töräyttää, tiedättekö? Noo. Siitä lähtee noin. Tämänkin jo näkee. Tämän näkee jo nyt, että ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. No. Juuri näin. Siihen hyyty. Ei saada 75 täyteen. No. Niin. Se kun joskus tiettikö tähän niitä wildia, niin semmoseen niinku todellakin tiukkaan nippuun. No nyt kyllä tulee näitä quantum wildsia vaan enemmän kuin... Taikin neljän kimppa täällä. Hyi, mitenkä huono. Miettikö se olisi ollut tässä näin? Tähän olisi rundannut jo ihan eri lailla. Tuo rundaaminen oli kyllä niin huono, että siihen ei paljon tarvita parannus. Mut joo, kyllä se... Sitten kun se tähän keskelle semmoisen kunnon läjään pistää, niin... Kerralla Näin se on. Kylläpä on noita... Quantum, mitä ne on, Wild-systeemeitä, niin puhaltaa kyllä ihan mukavasti. Ihan mukavasti, siitä luo. Okei. Eikä minne. Nups. Laitetaan vielä 20 spins. Vaikuttaisi vähän sille, että täällä saattaisi jotakin niinku tapahtuakin. Toivotaan ainakin. Tässä on 4000 X. Maksimivoitto. Ui, kattokaa ne pinkkejä. Ui. 4000 X todellakin.
euron mollukalla, niin se on 4000 euroa. Maksimivoitto. Noni, nyt siihen keskelle. Se olisi seuraava. Hei! Garga kakkosta. Kyllä. Käydäänpä sitä vähän kutkuttelemassa. Garga kakkosta. Näin tehdään. Ja jos ei siellä mitään ihmeellistä tapahdu, niin sitten toi Wild Frames voisi olla. Hyi! Olipas sinä, mutta ei minnekään. Ei minnekään. Hyi. Tiedänkö ne on täällä jumissa tälle, katso. Ai Wildi, onpa aika erikoista. Hyi, kun oli. Nyt ne lähti pois sieltä. Nyt jotakin järkevää. Toi ei ollut mitään järkevää. Ei. Yhdeksän kymppiin. Tätä näin. Suunnittelemaan siihen yhtään mitään. Älä nyt alas suunnittelemaan. Hyvä. Ei mene minnekään. Jes. Vielä yksi. Jörön spinneroinen ja... Joko nyt päästään? Ei vielä. Joko nyt? Nyt päästään. Reactoons 2. Kalaiset on meiningit. Täällä pömpelissä. Katsotaanpas. Noin. Siltä vaillit. Vinkit lähtee noin. Eikä yhtään minnekään. Wild Pearl Explosion. Sieltä vielä noin. Ja tässähän on sillä lailla, että... Jos se tiputtaa kun se kohta sen tekee, tiputtaa niitä vaillia. Eka valita, että montako? 2. Jos nämä tiputtaa sillä lailla, että ne on niinku vierekkäin ja ne ei konnektaa, niin silloin tää tyhjenee koko ruutu. Koko ruutu tyhjenee. Se on hyvä asia. No, ei tääkään nyt ihan mahdottoman huolella näytä. Hyvä. Ei nuolasta vielä. No. Mutta tämän pitäisi olla nyt semmoinen hyvä. Ei oo. Trolli. No, just näin. Ei. Tonne. Hyvä. Sinne. Hyvä. No, puske. Ja.
tässä näettekö, nyt tyhjeni koko homma, kun mä olin kaksi täällä jumissa, niin kuin mä sanon. Ja se on tässä vaiheessa hyvä. Älä trolla, mä heti nyt sinne. Voi vitja, tää on trolli, kattokaa, ei oo. No on se. On se bonuspeli, on. Mut nyt pitäis saada tämä 135 täällä, tämä. Mä saan tässä karka kakkonen. Parempi karka. Hyvä, jes. Ja nyt. Tee jotakin. Järkevää. Siinä olisi pinkkejä. Onko? Ei ole siellä. Ei. Dang. No, ajas nyt 4 jörbelöä. Vieläkin on pinkkejä. No, 100x karkaa. Aina 100x karkaa. Hyvä. Mutta olisihan tämä tietenkin parempikin voinut olla, tietenkin. Otetaan vastaan tämäkin. Vähän semmonen tuhnu oli, mutta parempihan tämä kuin ei mitään, kuitenkin. Siltikin pikkusen jäi nyt semmonen tunne, että jäi vähän kutii piippuun nyt kyllä reaktuussi broidilla. Karkan broidilla. 109.1x. Ei ihan mahdottoman surkea, mutta ei kyllä mahdottoman hyvääkään. Mutta se on todellakin 100x karka, on aina 100x karka kumminkin. On se ihan semmonen pelirahakarka. Pelirahakarka. Hyvä. Mut kaukanahan se on 4000 eurosta. Jos ruvetaan näin, niin ajattelemaan. No, pääasia, että sieltä jotakin tuli. On tasalta jo tuplattu. Ja en todellakaan ole kovin pitkään pelannut. Vaikuttaisi olevan ihan ok. Meiningit. Singit. Kyllä. Mitäs se oli tämän jälkeen? Oliko se Wild Frames? Niin se taisi olla. Joo, käydäänpäs Wild Framesia Kopasemassa. Testailemassa. 180. Noin ja saatiin vielä yksi ainakin euron pyöräytys. Noin. Ja noin. Ja sitten Wild Frames. Tästäkin mulla on ihan semmosia mukavia Wild Frames voittoja kyllä tullut tästä pelistä. 20 noin. Ja. Ei kun katsomaan. Silloin kun täällä on valmiina näitä wildeja. Niin kun nyt vaikka. Tietenkin toivon, että enemmän niitä aina olisi. Sille vähän niin kuin tavallaan lähekkään näitä wildeja. Ja sitten se wild card. Kun tulee. Ja se lisää lyö niitä wildeja siihen ympärille. Jne. Niin silloin se lähtee buildaamaan. Esimerkiksi nytten. Kun oli tälle, nyt tähän se wildcard ja sille tein konnektaa, niin nams. Lähtee kyllä tämä mittari täällä hurjaan nousuun. Köhö.
Tässä on 7000x maksimivoitto. Eli 7000 euroa. Euron betsillä. Se olisi kyllä ihan semmoinen maistuva mällykäinen. Joo. Pistetään vielä 20. Tämän jälkeen sitten. Ei tullut yhtään wildcardia vielä. Nyt! Tuohon kun olisi se wildcardin lätkässy. Perkkule. Mikäs se olisi? Razor Shark. Se uusi. Mikä se on? Käydäänpäs sitä kokeilemassa. Tää vaikuttaa nyt sille, että tehdäänpäs näin ja näin. Razor Shark, se uusi, mikä on. Sitä lähdetään kokeilemaan. Noin. Koitahan nyt siitä niinku lopettaa. No niin, Razor Shark Returns. Razor Shark Returns. Mikä tämä nyt onkaan? Ai niin, no me nyt äänet tietenkin varmaan hyvää olisi olla. Onko sitä saa? No ei. No nyt on. Onko sitä saa äänet päälle ja ei valin päälle? Jep. Sitten ei kun... Panikos tässä muuten... Pitäisikö ostaa joku semmonen hyvä bonaari? Pikku panoksille joku. Näitähän pystyy tota... Katsotaas vaikka 20 sentillä. Mikä se on näistä se paras? Torpedo ilmaus pyöräytystä. Onko se tämä se paras? Vai tämä? Kokeilla yksi. Niin satunnaiset. Tässä voi tulla se ihan huonoin. Tai sitten myöskin ehkäpä se paras. Satunnaiset. Joo. Tehdäänpä sillä lailla, että ihan tämmönen pikku betsi. Paljon se olisi 30 sentillä. Aha. Eikö niin, pystyyhän sen täältäkin valittamaan. 60. Yksi tämmönen. Kato, että varmaan tulee se huono. Veikkaisin. Joo. Taisi olla huono. Huonoin taisi olla. Niin, tässä pitää nyt... Ai. Uhka pelataan, niin se on brrrr. Tiedän. Kaikki voitot x5. Tehdäänpäs näin. Eihän tää mitään maksa varmaan. Saadaan edes high bonus, eli tää on varmaan se huono. Todennäköisesti. Saa edes jotakin takaisin toivottavasti. 60 gybästä. Voihan se olla, että ei saa mitään takaisin. Olisi ollut samaa varmaan uhka pelata, gamblata. Joo. Semmon.
Eikö niin, se lähti vielä tuolta buildaamaan. Noniin, levää. Sinne ylös lisää. Levää, kiitos. Tänne, tänne. Lisää herkkua. Noniin, alahan nyt ruveta tekemään oikeita juttuja. Nyt pitäisi paljastua täältä ne kolikot. Ei, tää oli troll. This was troll. Eukko. Jee! Nyt sitä levää tänne ylös. Come on. No, maksaako tuo mitään? Ihan semmonen hyvä bonuspeli oli. No, se olisi pitänyt kämpälätä tietenkin, uhka pelata. Tuota. Mikäs se olisi sitten? Tasan sataassa, no niin. Muun P100:sta kokeillaanpas. Töräyttelisikö se tämä mitään täältä? Täältä syövereistä ja euron betsillä noin ja 20 ja noin. Ja eikun let's go. Nyt kun olisi nämä lautaset muuttanut. Nämä kun olisi muuttanut naisiksi, niin sieltäpä olisi Trinity luikahtanut. Tossa varmaan täytyy melkein sitten, niin kun, jos noita vonareita ostelee tuosta Razer Returns-pelistä, niin melkein täytyy gämplätä. Että noin mitä se niin kun valmiina tavallaan antaa, niin ne kyllä harvemmin sitten mitään hyvin herkkuja makselee. Sillähän mä, oliko se viime videolla vai toisessa videolla? Mut minä en ostanut silloin sitä bonaaria, vaan ostinko? En mä tainnut ostaa. Sehän tuli ihan pelaamalla. Mut sitten gämpläsin, niin oliko ne kaikki voitot niinku 20x25 taisi olla. Niin sehän maksoi nyt jotain kumminkin. Ei mitään älyttömiä, mutta jotain kuitenkin. Elikkä siinä varmaan täytyy sitten uhka pelata noi systeemit. Niin. Chanssit ainakin saada jotain vähän parempaa. No, ei tässä ole vasta kuin 20 tappiolla olla. Ei ole maailman loppu kyseessä. Ihan rupesin miettimään, että saatiinko me karkaa, mutta lautasista rouvia olisi pitänyt taas. Pitäisköhän... Eiköhän me karkkaan käy painamassa sitten loput. Toivottavasti tulee karka. Ei sieltä karkkaa tainnut tulla. Karkka kakkosta tuli tuonne. No sinnekin käy. Trinaari tuli. Ja sitten sydämet rouviksi, oisko? Ei oiskaan, vaan No hetkinen. Rouvi. No toi oli itse asiassa joo, siihen tuli toi wildi. Noin. Ja sit tiputat No toi, ei vaan riitä. Ei riitä. Kattokaa kerrointa. Kymppi kerroin. Tuota. Vähän kyllä kutkuttelis tämä. No niin. Tätä ei ikinä. Älkää ikinä ottako tätä, mutta... Tässähän se on se suurin potentiaali, mutta... Oon mä tästä Staaristakin saanut muun muassa yhden kerran, muistan, niin 60 panoksella, niin 600 X sain, melkein. Se oli jotain 590.
rapiat. Että tääkin voi maksaa, kyllä. Erittäin tärkeä, todella tärkeä oli. Kiitoksia tästä. Joo, tää on trolli. Näkee jo nyt. Lautaset. Ei minnekään. This was troll. Jep, jep, jep. This was troll. On se jännä, miten sen näkee jo heti tossa, että jokunen kiekko tullut pelattua näitä. Jokunen erinäinen kiekko tullut pelattua. No, bonari kuitenkin. Bonuspeli kuitenkin. Ja tässähän on maksimivoitto X-määräinen 15 000 kertaa panos. Miettikää. Tällä Euronbetsillä niin 15 tonnia. Joo, joo. Kyllä, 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 kyllä. Se ei riitä minnekään. Ei riitä, ei. Muuta kuin 5 euron voittoon. Joo, tehdäänpä sillä lailla, kuulkaas nytten, että mennään Kaarikan tuunia. No, mennään lähtemään. Huivakkaasti. Ja yhden vaille. Just näin. Arvasin. Arvasin. Tämä kun vielä pois, niin olisi ollut paljon paremmin. Ruutu tyhjäksi. Oon saanut senkin nimittäin monta kertaa. Ruudun tyhjäksi. Näin. Ja vielä sieltä 20 senttiä. Noin. Ja gargaan. Pönttö auki. Noin. Noin. Noin ja noin ja noin. Minä tässä vähän mietin, että mitähän sitä voisi olla semmosia vähän niinku tavallaan randomi ihan pelejä, mitä ei just pitkilleen pelannut. Hei, nyt! Mikä on se romanse? Tämä... Hetkinen, se on joku romanse. Mikä se on, missä pystyy tulemaan niitä semmosia... Tämä... Mikä helvutin romanse se nyt on? Tuo... Siinä pystyy sen ylös tulemaan se semmonen jännä. Mikä hitto se oli? Romaanse tuo... No, joku romaansehan se on. En nyt muista mikä se oli. Tämä ei johda minnekään. Ei se Wildroma, eiku mikä se oli? Wildroma. Niinpä niin. Tuhoamista, kyllä kyllä. Pitäis olla luhistumista, niin olisi paljon parempi. Mun täytyy nyt tiettäkö tarkistaa, odottakapa minäpä kännykällä katoa. Mikä romaansa se nyt oikein oli? Immortal romance. Niin.
Immortal Romance, eikö se ole? Kyllä, Immortal Romance. Tuota peliä on muuten tullut aikoinaan pelattua ihan jumaleisönisti. Todellakin. Immortal Romance. Tuplamuutosta emme tule saamaan kerralla ainakaan. Nyt saimme toisen muutoksen vielä. Mutta se ei johda kyllä minnekään. Pistetään vielä 20. Joo, Immortal. Immortal Romance. Kyllä vain. Tuo noita vissyjä joopi, niin kyllä pistää vähän röyhtäyttämään. Siellä taitaa olla kyykkypyörä jollain nyt. Naukas siihen malliin. Joo, varmasti. Vielä saadaan yksi ainakin. Noin. Kuunnella. No niin! Vähän viritetty PV tasolla. Ei se kyykkypyörä ollut. Tuota. Mut mitenköhän siinä on siinä Immortal Romancessa ne äänet, kun mun muistaakseni siinä on semmonen juttu, että tuleeko siitä jotain juttuja tuuppiin. Saiko siitä niitä ääniä pois? Minäpäs katson, minäpä tarkistan. Pieni hetkonen. 12 000 X. Se on just tämä tää Wild Desire, mitä mä tarkoitin. Sinne ylös tulee semmonen jännä. Joo, nyt pitäisi olla äänet poissa. Ja tota... 90 sentillä. Missäs täällä on automaattikierrokset? 25. Niin tänne. Tätä mä tarkoitin. Tänne alkaa tulemaan semmosia jänniä juttuja. Tätä tuli kyllä silloin aikoinaan pelattua ihan älyttömästi. Ihan älyttömästi. Tähän näin nyt vaan semmonen, mä en muista mitenköhän, rupesko se jotenkin niinku... Mitenkö se tässä alkaa se Wild Desire, eikö se nyt oli se systeemi? Tähän tulee semmosia... No skatteritkin tietenkin käy, mutta tää Wild Desire-bonus, niin se aktivoittuu niinku... satunnaisesti. Sitten tähän vielä 25. Ja se muistaakseni silloin niin kuin aktivoittu, kun se vähän tavallaan niin kuin lagittaa, eli just tälle, että se, no niin, sinne, tulee. Skatteri ylös, boom. Niin se alkaa sille vähän niin kuin lagaamaan. Tää startti, ja silloin se tulee tähän näin. On vaan hankala selittää, mutta kumminkin. Kumminkin. Nämä spinnit vielä tähän näin ja sitten vielä karkaan. Karkkaan tähän alkuillan viimeiset hitaat. Käydäänhän vielä pönttöäkin ruokkimassa. Tietenkin näitäkin Immortal Romance juttuja, jos tähän tulee niin ihan peruspelissä.
tarpeeksi vaan, niin kyllähän sit jotakin voi maksaa. No niin, tätä mä tarkoitin. Heti kymppi jo sieltä. Enemmänkin saisi tulla. No niin, ja nyt tulee tänne alas, kattokaa. Tu, hei! Kuka tietää? Gale tietää. Gale tietää. Joo, ja tässä on sitten semmonen juttu. Mitä enemmän näitä bonareita kerää, niin kuin mitä enemmän tuota peliä pelaa, ja mitä enemmän niitä bonuksia saa, niin tänne aina tulee niinku yksi tämmönen tolppa täytteen. Ja tässä niinku on näitä, nämä kun on ihan, aina nyt tulee yksi bonaari mulle, sitten jos mulle tulee toinen bonaari, niin taas tulee näin. Ja tämä saraa tänne kun pääsee, niin alkaa ne bonukset nimittäin sitten oikeasti makselemaan ihan helkutisti. Tässä alussa nämä nyt ei ihan mahdottomia kyllä maksa. Mutta kuitenkin. Kuitenkin. Kyllähän nämäkin jotakin voi tietenkin maksella. Sitten kun tuossa pääsee etenemään, niin retriggerikin käy ylös sinne. Bujaa! Sitten kun tuossa pääsee etenemään, että bonareita keräilee, pelaa vaan tarpeeksi paljon, niin sinne kun pääsee sinne toiseen päättyyn, niin siellä ne kyllä sitten ruppee makselemaan aika perkuleesti. Perkuleesti. Joo, nämä on näitä. Parikymmentä X-bonuksia. Laitetaanpas vielä. Hyvä startti oli, mutta ei oikein nyt connectannut. Tulis se Wild Desiree vai mikä se Wild Desiree juttu nyt? Ainakin kerran. Oho! Mitäs nyt tapahtui? Päätyy meni jotakin. 24€. Ai niin, mä äijät meni päätty. Joo. Kyllä, kyllä. No, ei kun takaisin starttibalansessa melkein. Ei ollutkaan vielä kuoppajaiset. Noni, skatteri heti. Ja tähän keskelle tulee. Tänne tulee. Kato, pum! Tässä muistaakseni on mahdollista myös neljäs katteria saa, jos nyt ihan väärin muista. Siitä on aika, kun mä oon viimeksi pelannut todellakin. Mut sillä aikoinaan, niin pelasin todella paljon tätä peliä. Grindasin ton, mikä näkyy tuossa bonaarissa, niin grindasin kyllä monet kerrat ihan niinku sinne toiseen päättyy. Ja sitten ne alkaa makselemaan kyllä todellakin hyvästi. Kyllähän tää nyt jotakin koko ajan pientä semmoista kuitenkin träyttelee. Vielä 25. Ja tähän pystyy aina palaamaan tähän peliin. Elikkä ne säilyy. Säilyy siellä bonushommelit, että ne ei katoa minnekään. Vielä 25 ja sitten pitäisikö se käydä Mikäs se olisi semmoinen hyvä? No, tässä täyttyy funtsia. Funtsia, mikä se olisi semmoinen hyvä peli sitten. Wow.
Voitin jopa 72 900 euroa. No, thank you, thank you. Ei kun vaan rysäytäpä siihen päälle 70 tonnia. Ja tästäkö lähtee rysäyttämään? Boom! Melkein. Tää on pikkusen semmonen niinku grindauspeli. Elikkä niitä bonareita täytyy grindata vaan, ja mitä enemmän niitä saa, niin sitä parempia ne alkaa olemaan. Näin se männöö tämän pelin kohdalla. Ja sinne. Nyt tulee. No nyt on bonaari. Melkein. 70. Ja se kannatti. Se kannatti. Vielä kokeilla. Kyllä. Kyllä. Katsotaanpas. Eikö se nytten... Tuohon pitäisi tulla. Noin. Kyllä. Ja sitten taas tulee tämäkin, sitten päästään jo tähän Troi, niin siellä on jo 15, vampyyrille pakko pikkusen paremmin makselee. Ja tänne kun pääsee, niin sitten alkaa bonarit nimittäin maksamaan todellakin. Et saa auki tavallaan noi kaikki. Kaikki systeemit. Nää alkupään... Bonarit on vähän tämmösiä, mutta sieltä 12 jöröä. 12 jöröä. Tämä on jo pikkusen parempi kuin se ensimmäinen. Näin ne paranee. Onhan tämä jo heittämällä. Perkulle yli 20 päästi. No niin. Sillä lailla. Ja kattokaa. Perkulle. Sieltähän ei tarvi ku Galen maaginen. Oho. No niin. Melkein 30. Maaginen oikean käden etusormi kun klikkaa vaan, niin. Tää on semmonen grindipeli. Nyt kyllä olisin toivonut, että olisi ainakin kerran täältä tullut se, mikä se oli se Desiree, vai Desiree hommeli. Se aina tolle niin kuin vähän alkaa tökkimään, että ihan niin kuin ei tuliskaan, ei rupeis kunnolla niin kuin menemään, että lagaa, ja sitten se tulee aina. Muutama pikaspinni. Ja koko ajan täältä jotakin puskee. Jotakin. Tuota. Mikä se olisi seuraava peli? Noni. Ei. Koska ne ei todellakaan katoa täältä yhtään minnekään ne bonuksen etenemissysteemit, että niitä voisi palautakin kyllä uudelleen pelailemaan. Pitäisikö käydä ihan legendaarista Book of Dead podia kopasemassa. Sieltä 12 jörbelöä. Jos en ihan väärin muista, niin mä oon joskus nähnyt, kun se on tullut se
Wild Desire-homma. Tähän, kun tulee se Wild Desire, niin sitten tähän rupeaa niinku semmoisia wildeja tulemaan. Niin tähän, se voi tulla muistaakseni sille, että kaikille, oliko se jo peräti, että kaikki nämä reelit voi tulla niinku wild, wildiksi mennä, vai oliko se, että pelkästään 4? Sitä nyt en tarkalleen muista, mutta tyyli joku 3000-4000 x voiton mä oon nähnyt tästä juurikin siinä Wild Desire-hommassa. Et kyllähän tämä, kyllähän tämä niinku pystyy maksamaan aika maagisiakin summia. Ja todella legendaarinen peli. Kyllä tuli aikoinaan pelattua erittäin paljon ja grindattua noita bonaareita. No, 120 tätä. Ja sitten Book of Deadia. Mitenköhän pitkä pätkä tästä on tullut jo. Oho, nyt mentiin jo pikkusen. Noniin! Joo, Book of Dead. Tämäkin on kyllä semmonen oikeinkin legendaarinen peli. Noin. Tässä on 5000 x maksimivoitto, eli 5000 euroa euron betsillä. Kyllähän sitä tätäkin on tullut aikoinaan pelattua paljon. Ampeliukkoja ja seikkailijoita ja vaikka ja mitä vilisee ruutu täynnä. Minkähän, olisiko se Legacy of Dead? Sekin on ihan ok peli. Tai. Nyt otetaan uhkapeli, kämplätään. Punainen. Sehän meni putkeen. Odottakaapas, minäpäs katson vähän, että mikä se olisi seuraava peli. Tätä en ole kyllä. Mä en muista, onko mä koskaan tätä pelannut. Onko mä joskus tätä pelannut? Sweet Alchemy 100. Tää on vähän kyllä. Sweet Alchemy 100. Pikkusen nyt semmonen... Sanoisinko uudehko, vieraahko tuttavuus. Mutta tässähän sitä oppii. Katsotaan. Tätä en tunne kuin omia taskujani, mutta... Karkan tiedän kylläkin. Oho, katsotaan. Jospa tästä vaikka bonus luikahtaisi. Tuurillaan. No tämähän vaikuttaa nyt... Noin niinku... Oho, rystyset vähän paukkuu. Vaikuttaa kyllä aika lailla niin kuin Moon Princess 100 ja toi Rise of Olympus 100. Eipä tässä taida sen kummempaa olla. Kuviot on vähän erilaisia vaan. Cherry.
Joo. Kyllä, kyllä. Sitten vielä 20 ja sitten tehdään semmoinen peliliike, että Gargaan. Kävi miten kävi. Tästä muuten tulee ihan jumaleissenin pitkä tästä videosta. En sitä tarkoita, että mä nyt haluan äkkiä hävitä näitä rahoja, vaan tarkoitan vaan sitä, että nyt mennään Gargaan. Tästä oikeasti muuten on kohta liian pitkä. Sweet Alchemy 100. Pitäisi ottaa tapahtumaan jotain järkevää. Ei tapahdu. Kuuteenkymppiin tätä näin ja sitten Krakan syövereihin. Karkantuunin. Noin. Kahdella eurolla. Noin. Noin. Nyt sieltä. Noin. Bonuspeli tulee ja Trinityt ja kaikki melkein. Sitten noin. Ja noin. Ja nyt sitten back to the Karkantuu. Tähän näin kuulkaa sitten. Näin. Pitäisikö antaa pikaspin? Antaa pikaspinit päällä. Noin ja noin. Let's go. Let's go, let's go. And let's hope some huge, absolutely phenomenal wins. No niin, ja luvarilla lähettää, eikö niin? Hyvä. Ja kunnon. Ei. Ei. Ajatelkaa, miten voi trollata tämänkin. Wildi Wildoni voisi olla karka. Mut ei oo varma, mut voisi olla. Katsotaan. Ihan riippuu. No onhan se karka. Nyt pikaspinnit pois, eli tämä kannatti toivottavasti noin. Ja teepä nyt jotakin järkevää tällä muutoksella. Et tehnyt. Mut pinkkejähän siellä ylhäällä ois, mutta ei. Minä veikkaan 100x. Satainen tulee. Minun veikkaan 100 €. No aika lähellä. Aika lähelle. Aika lähelle. Kenties tätä peliä on joskus tullut veivattua enemmänkin. 500 000 spinniä kun alkaa takana olemaan, niin alkaa semmoinen olemaan jo suht koht hyvä näkemys tähän, tähän peliin. No, sieltä taas. Taas saatiin pituutta videolle lisää. Ja pikaspinnit päälle. Kyllä, kyllä. Antapa tulla sitten vähän pidempi pätkä. Tästä todennäköisesti tulee aika pitkä video. Toivottavasti jaksatte katsella. Tää ei johda minnekään. Pitäisikö ottaa kitaraluikkaatukset? No ei todellakaan. Ei todellakaan. Noniin, keskelle kunnon. Ei. Oh.
Wild Wild, joka ei auta yhtään mitään, kun sieltä tulossa toinen Wild. Wild, Wild. Nyt pitäis päästä silleen kunnolla, semmoseen kotiutussummaan. Ei tämmösiin muutamien kymppien, vaan tuonne 500. Niin, sitten voisi jo miettimään sitä kotiuttamista. Tai mieluummin sen 1000 euroa. Nää on tämmösiä pelirahagargoja. Tehänpäs kuulkaas nyt sillä lailla, että jos tässä nyt jotakin... No niin, nyt hyvä! Ai ai, nyt kun olisi tullut semmonen... Anna ees luhari. Mutta ne lähti pois. Ei, tää ei, just näin. Näittekö, silloin kun on... Ai. Tossa olisi ollut nimittäin chanssit, kun olisi ollut... Tähän tullut semmonen kunnon pöyt epävakaus, semmonen... No vielä saatiin vaille ja... Luhari. Ei minnekään. Ja muutos tulossa. No. Ja siihen hyyty. Näin. Niin. Sitä oli sanomassa, että minäpä tässä nyt pelailen. Ja sikäli mikäli tässä jotain alkaa ruveta näkymään, semmoista maagista, niin pääsette mukaan kyllä. Mulla alkaa suu kuivumaan, mä oon niin paljon tässä jo höpöttänyt, että kohta tarvitsee vissyä ruveta juomaan ja sit taas yhtäyttelee. Niin. Minäpä pellailin ja katsotaan, että mitä tässä oikein tapahtuu. Nyt minä tiedänkin, mitä tehdään. Nyt tuli semmonen oikein kuningasidea. Toivottavasti tää on kuningasidea. 120. Näin. Ja. Eipä vielä. Noin. Wanted, dead or wild. Ja. Näin. Lähdetään junaryöstöjä katselemaan. Kuningasidea todennäköisesti ei, mutta... Joskuspa on. Tästäkin. Vaikka tää nyt ei todellakaan mikään niinku se hyvä bonus ole tavallaan, mutta... Kyllä mä oon saanut. Noniin. Hyvä starttio. Wildeja vaan lisää. Juuri näin. Ja nytten täytäpä tämä sitten. Tämä. Wildeja. Ei sinne. Tähän näin. Tänne Wildeja. Wildeja. Ei, kun se sinne alle tai päälle tai mitenkä vaan puskee noita. Mulla on tästäkin, koska 1000x taittaa olla maksimi. 1000x taittaa olla tästä bonarista, miettikää. Mut sillä oli kyllä ruutu täynnä Wildeja. Se oli ihan niinku, ei montaa vapaata spottia kyllä täällä ollut, se oli ihan täynnä Wildeja. Mut kyllä tää nyt aina se suurin piirtein omat rykäsee takaa sinne suurin piirtein. No nyt taidettiin päästä vielä vähän ylikin. 16 euroa maksaa aina, niin kyllä. Tänne Wildeja. Hyvä. Kyllä. Se maksoi hyvin omat takaisin ja vielä vähän voitakin leivän päälle. Noin. Nyt taitaa olla trolli. Niinpä on. Jep.
Toki on senkin nähnyt tässä ihme, että olisiko mulla ollut joku 6 tai 5 spinniä jäljellä, niin yhdellä spinnillä tuli niinku varmaan joku 10 wildia tähän näin. Se viimeinen kiekka sitten niinku pelastui sillä lailla. No tää oli huono. Mutta ei ollut kumminkaan nolla bonus. Se olisi voinut olla nolla bonaarikin. Niin siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen. Ja sitten vaildoja vaan lisää, niin maan perkuleesti. Tähän näin nyt semmonen keko. Tänne. Here. Noni. Siitä nyt alat vaan palapeliä rakentelemaan. Ei kun sinne. Tänne. Vielä on kierroksia jäljellä. Ei. Tätä minä just tarkoitin, että se saattaa viimeisillä kierroksilla sitten rykäästä. No nyt pikalla kierroksilla nämä tähän näin wildia tämmönen. Näin. Tai ainakin tänne nyt noita premium-symboleita. Ei mitään koota ja kuuta. No, oli tää ihan ok. Ihan ok. Juu, juu, kyllä, kyllä. Oli. Pitäskö? Yksi. Ja sitten, mikä on se tämän jälkeen peli? Toi Legacy of Dead. Sitä käydään kokeilemassa. Hyi. Nyt noita VS-merkkejä siihen. Kiitos. 3 kappaletta ja 100x yhteen niistä. Tää on semmonen korkeen volaalilylytetetin bonus. Niin tää on todennäköisesti nolla bonaari melkein. Joo. Eipä tullut yllärinä. Mut tokihan tää sitten voi maksaa ihan älyttömästi myöskin. Näitä tarttis näitä VS-juttuja. Tää oli hyvä bonaari. Pistetään myös 60 sentillä tuosta sataseen. Näin. Ja Legacy of Dead. Tästä pätkästä nyt kyllä taittaa tulla ihan aikuisten oikeasti aika jumaleissönin pitkä. No, ei tässä ole vielä hävitty onneksi yhtään mitään. Satane oli startti ja satasessa olla edelleen. Tästäpä minä en muistakaan, että paljonkohan tässä on se maksimi voitto. Hetkinen, joo. Mä oon yhden, joo, suomalaisen. Hän ei kyllä enää striimaile, mutta aikoinaan striimas, niin juu. Se oli jotain 2000. Hyvi, mikä startti oli, missä oli loput. Hyvä linjavoitto olisi tullut. Niin hän muistaakseni sai joku 2500x3000, olisiko se ollut. Mut ei todellakaan skriimaile ennee. Tai en ole ainakaan nähnyt pitkille. Legacy of Dead. Kärähdäpäs nyt. Kunnolla. Vielä 10 ja... No, 10. 10 vielä. Mulla vähän hiipinyt tässä mieleen semmonen yksi juttu, mutta se on todennäköisesti kyllä sitten niinku, että hippulat vaan vinkkuu. Nimittäin extra chilli bonusostoja.
Siinä on kyllä semmoinen peli, että joo. Joo. Extra chilli. Olisiko se uhka? Vai mahdollisuus? Nyt kämplätään 4 euroa punaisena. No niin, ja sitten jatketaan. Piti tuossa puhelimeen vastata. Niin, extra chilli. Vai tarvitseeko meidän lähteä? Eihän meidän tarvitse, kun täältä otetaan eka 5000 X. Elikkä semmonen voitto, mitä ei ole kukaan koskaan aikaisemmin saanut. Hyvä. Tää on hyvä, koska näitä yleensä tulee paljon. Ja nyt vaan re-triggereitä. Re-triggereitä. Täällä on näitä kuvioita, pitäisi saada auki enemmänkin kuin pelkästään guu. Elikkä nyt re-triggeri, kiitos. 3 näitä. 3, ei 1, vaan 3 näitä. Tai sitten kuuta ruutu täyteen. Voi trollien trolli. Ei edes 4 yhtä kertaa. Okei. Nämä kun saa kaikki auki, eli Rimpedon re-trigger, että nämä kaikki on auki, niin silloin nimittäin kärisee. No kerran 4 edes. Jee! Jee! 36x. Todella hyvä. Niin, mitenköhän se olisi se extra chilli? Vähän supaattelis. Pitäisikö se käydä kokeilemassa? Kävästä. Extra chilli. Chikki extra. Tämä on kyllä semmonen. Paljonko tässä on maksimia ostettu? 1250 €. Joo. Tuota. Minä tässä jo mietin, että jos minä 2 ostan, todennäköisesti ne kusahtaa molemmat, kun niitä rupeaa sitten kämpläilemään, niin loput sitten. Eiku, ai niin, ostan jotain. Ostan nappia. No niin, mutta nyt ollaan lähempänä 100. Niin, 2 näitä. Aha, heti +4. Elikkä päästiin 12 suoraan. Mutta tämä on semmonen, että nyt kun mä painan uhkapeliä, niin ei takuulla mene oikein, kun tässä on jo valmiina tuo 12. Ja mahdollisuus on tässä on niinku 24 uhkapelata. Niin minä 2 näitä ostan, kävi miten kävi, sitten euron mollukalla ja karkaan. Back to the karka. Näin tehdään. Ei mene oikein, ei takuulla mene oikein. Tähän viuhkaan pysähdy. Minähän sanoin. Tätäkin on tullut joskus pelattua. Ja vielä 1 ja sitten karkaan. Nyt se saattaa mennä oikein. Nyt voisi olla semmonen, että se voi mennä oikein, koska ei joku 8 kiekkaa. Noni. Ja sitten 16. Kiitos. Tähän viuhkaan pysähtyy. Kiitoksia. Tämä on erittäin hyvä hetki nyt lähteä karkaan takaisin. Mutta tehdään se menemällä ensin Reactus 2 ja sen jälkeen vasta Real Deal. Elikkä Antola nyt jo pikaspinnien päällä Garga 1. Extra chilli pelistä. Mulla taittaa olla hetkinen, olisiko 60 sentin panoksella. Paljonkohan mulla on?
niin kuin paras voitto. Se oli muistaakseni 60 sentin panoksella joku tapauksessa. Nyt näyttää taas hyvälle. Mutta osaa trollata tämän edelleenkin. Ja vieläkin. Ja vielä varmaan trollaakin. Energons. Trollihan se oli. Juurikin näin. Trolli, trolli, trolli. Pistähän vauhtia nyt siihen päin. This is not a bonus game. Es big win. Ja siihen hyyty. Näin. Näin juuri. Kolme. Eipä konnektaakaan. Nyt se tyhjenee kuin ruutu, eikä tyhjenekin. Kyllä. Tätä mä just silloin aikaisemmin tarkoitin myös, että näin kun ne on, että ne ei niinku konnektaa, niin ruutu tyhjenee, mutta nyt älä trollaa. Älä trollaa. Lisää wildia tarvitaan. Älä trollaa. Etpä. Energonsi. Niinpä niin. Vailit tulee yhdet. Se ei hyödy mitään. Uusi yritys kohti huippua. Neljä vielä noin. 88. Tee jotain järkevää. Kolme. Konnektaa. Joo. No karka saatiin. Nyt 135 taas. Puske, puske, puske. Mene, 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 hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Pikaspinnit pois äkkiä päältä. Mutta. Missä täällä on pinkit? Come on. Missä täällä on symbolit? Tiputan nyt siihen pinkkejä enemmän. Ei tämmöstä. Täyttä saisseja. Pinkkejä. Pinkkejä tänne. Tiputan nyt. Come on. Vihreitä on aika hyvin, mutta riittääkö? Ei toi tehdä. No. 150. Mitäs tekee hän? Taitaa olla tämän session paras X-määräinen voitto ja euromääräinen myöskin. Joo, mutta eihän tämäkään nyt. Nää on niitä pelirahakarkoja. Mut toi on tietenkin hyvä, että se aina menee tonne. Tai ei aina mene, mutta nyt on molemmilla kerralla mennyt sinne. X2. X2. Tuota. Tällä on varmaan tyylin mitta jo kohta 1,5 tuntia. Eiköhän pistetä nyt, kuulkaas, rakkaat toverit ja ystävät, pakettiin tämä homma. Ei tästä tuu muuten mitään. Tää on niin älyttömän pitkä tulee tästä videosta, että tehdäänpä semmonen juttu nyt, että
että mikä olisi hyvä semmoinen bonusostopeli, yksi bonaari ostetaan jostain, mikä olisi nyt hetkinen. Semmoinen, että se bonaari niinku kestäisi nyt tavallaan vähän aikaa, että siinä olisi jotain jännää, mistä hetkinen. Pitäisikö sitten Razer Returns pelistä ottaa se 20 sentillä se, oliko se päälle jotain 100 euroa maksaa. Niin silloin takaisin tuohon startti, eli 100 sen pistin, niin sillä olisi niinku suurin piirtein, jos se nyt ei mitään maksa, niin sillä olisi niinku plus miinus nolla. Tehdäänkö semmoinen? Semmoinen peliliike tehdään. Kun mulla kävi kyllä nyt semmoinenkin juttu mielessä, että entäpäs hei? Hei. White Rabbit tai sitten Fat Rabbit, niitäkään mä en ole pitkilleen pelannut. Ja mulla on henkilökohtainen oma ennätys White Rabbit-pelistä 4000x. 4000x voittoon. Mennäkö sinne jompaan kumpaan? Joo, näin tehdään. White Rabbit. Rabbit. Ja 40 senttiä. Noin. Tästä pelistä meikäläisellä on ...4000x on paras. Se on mun mielestä jo ihan ok. Ihan ok, megaveisit ei oo ainakaan ne huonoimmat. Elikkä nyt niitä kuppikakkuja. Kuppikakkuja, kiitos. Kuppikakkuja. Näitä juuri, eat me. Saadaan megawaysia ja kaikkea muuta herkkua. Eat me, lisää. Eat me more. Ei tämmösiä spinnejä, vaan eat me pinnejä. Pinnejä. Näitä vain joka riilille nyt. Sitä myöten mahdollisuus saada re-triggereitä, koska niitä on pakko saada, jos tästä haluaa jotain isompia voittoja. Päätyyn. No, mutta ei tule mitään hirveätä maksaa. 10 jörmelöä. Ai vitsi, mun selkäkin on ihan jumissa. Varmaan 2 tuntia alkaa ruveta kohta olemaan niinku tässä istumista. Annapa nyt niitä eat me, kuppikakkuja sinne, niinku olis jo. Jos ei muuta, niin viimeiselle riilille nyt tänne näin niitä kuppikakkuja. Ja ekalle. Mä halusin paljon nyt. Ekalle eat me, tänne eat meitä. Perkkule. No. Ois re-triggereitä tullut. Hetkinen, niitä täytyy olla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Montako niitä piti aina 11? Eikö montako niitä piti tähän tulla, että saa se re-triggeri? Tää nyt ei oo kyllä, ei ois mahdollisuutta enää. No, melkein omat takaisin. Joo. Melkein omat takaisin. Mut tästä on todellakin niin 4000x meikäläisen oma ennätys. Mun mielestä se on aika hyvä jo. No nyt on huonommat megaveisit. Hyi! Nyt pitäisi ruveta heti tulemaan niitä eat-meitä ihan perkuleesti. Todellakin paljon. Hänhän tekee työtä käskettyä, mutta tuokkaan ei riitä yhtään minnekään. Lisää.
Lis-ee. Tää oli huono bonari. Jep. Pitäisikö käydä sitä Fat Rabbitia seuraavaksi? Näinpä me teemme. Fat Rabbit. Seuraava game. Fat Rabbit is our next game. Ja se oli, minä muistan vielä, se kesti se bonaari ihan älyttömän pitkään. Millä mä sain sen 4000 X. Se kesti todella pitkään se bonaari. Mut ihan oli mukava silleen katto, kun per spinni alkoi tulemaan semmosia 1000 X-tyylin voittoja niinku. Se oli aika... näpsäkkä bonaari. No, tähän väliin tämmönen. Pitäisikö vielä yksi ostaa? Otetaan vielä yksi. Ja tämän jälkeen sitten sinne. Fat Rabbitiin. No, 9000 megaa veisi. Alappa nyt antaa niitä eat meitä, hyvä. Tää vois olla ihan ok bonus, kun vaan tulisit noita... Eat me. Cupcakes disappear. Mitenköhän mahdottomat oli ne megawaysit silloin, kun mulla se 4000 X bonaari tästä tuli. Siis ne oli niinku ihan jotakin, varmaan ne maksimit. Paljonko se on? 270 000, vai mitä se oikein on? Tähän näin nyt kuppikakkuja, ne saatais retriggeriä. Aha, slow spinni. Mitähän yrittää päätyyn, jätkät meneekö ainakin? No, parikymppiä sieltä. 32... Ei, onhan siellä... No tällä spinnillä tuli melkein jo osto takaisin. Taittaa mennä ylikki. Nyt on 7 € täällä jo. Juu! Menee jo yli osto. Kyllä. Tää oli hyvä. Ja vielä on chanssit kyllä tulla niitä retriggerejä tälle spinnille. Eikö tälle kiekalle. Tähän näin nyt eat me. Teet työtä käskettyä. Ysit meneekö päättyy? Ei. Vai menikö? Hei, nyt tänne. Tai tähän. Ei. Just väärille. Voi että, kattokaa tätä. Nyt kun olisi kierroksia täällä jäljellä joku 10 vielä, niin aha. Dream situation. Voi. Anna nyt tähän yksi itmi. Saahan jännittää. Ei voi tulla riitrikkiä. Viimeisellä slow spinnia nämä rouvat päättyy. Bujaa. Ei. No. Olihan tää nyt ihan. Ihan jo. Semmonen. Ei nyt hyvää, mutta... Siis tää on niin pitkä tää video kyllä nyt, että mennään siihen Fat Rabbitiin ja tuota. Sitten mä lopetan. Ei tästä tuu muuten mitään. Minä oon vielä 10 aikaa illallakin täällä osaa. Lihavoo pupua lähettään kutittelemaan.
missä tässä tuossa on, se on se bonus osto, paljonko se on 50, hetkinen, tai kun tuota 50, kun 50 euro, 50 senttiä. Joo. Näin. Ja tässähän pitäisi nyt saada eka nämä, eli nyt näitä porkkanoita tänne. Porkkanoita. Hyvä, kaksi. Tämä kun saapi, niin tämä isonee sitten vähän, tämä pupuinen. Nyt heti kolme. No yksi, hyvä. Elikkä. Noin, tämä isonee. Näin. Sitten pitäisi saada viisi, niin se vielä isonee siitä. Ja ihan tänne päätyy, kun pääsee, niin se muistaakseni maksaa aika mukavasti. Olikohan 1000 x, ei kun 1500 x, kun se on automaattisesti. En nyt ihan varma. No, nyt tämä taisi olla semmonen farssin tynkä. Joo, ei tulla saapaa. Nyt pitäisi tulla kolme. Heti kolme. No tällä spinnillä on vähän pakko tulla kolme. Ei. No. Saadaanko me vielä? Saadaanhan me nyt. Kyllä, kyllä, kyllä. Noin. Hyvä, ja vielä. Hei. Nyt saatiin silleen, että siinä on niinku kaksi tavallaan valmiina jo täällä. Noin. Ja nyt heti kolme. Heti kolme. Jep. Tuli kolme. Nakuutahan niitä porkkanoita sinne nyt ihan kunnolla. Nyt pitäisi tulla sille, että jollain spinnillä ainakin, että kolme. Ei, ei, ei. Toi ei vaan riitä, toi yksi. Varmaan ihan mieletön jättivoitto. Joo, trolli. Ja kattokaa vaan, niin viimeisellä ei tule sitä yhtä edes. Ei tulla saamaan. Tästä se ei suurenne tätä pupua enää. Ei varmasti. No, taitahan vielä. Lisää, lisää, lisää. No. Annapa nyt yksi semmoinen kierros, spinni, spinni, ei pinni vaan spinni, että kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi semmoinen. Nyt. Yksi, kaksi, kolme. No missä se yksi oli? Kaksi kumminkin kehtasit antaa. Se on siinä ihan kun tänne ylös pääsee niin finaali, niin se on tää pupu on koko tämän ruudun kokona. No niin, ja nyt kolme. Päästä nyt estään tämä. Et voi vitja nyt. Nyt et rolla tätä. Anna nyt se yksi. Hyvä. Ja mieluiten nyt. Tässä on vielä kaksi kiekkaa. Vai yksi kysyinen jäävi. Niin nyt. Kolme. Heti kolme. Nyt kolme. Heti kolme. Nämä voisi ruveta maksamaan jo. Nämä spinnit voi jo maksaa jotakin. Tähän vaan premiumia. Ukko... Ei, tämmönen ukko, kun olisi tullut tännekin, niin olisi varmaan jotakin.
saada premiumia tänne alkuun, eikä tommosia huppapuppa kuvioita. Premikkaa. No, kyllä täältä jotakin jo maksaa. Premiumia ja noita, no enää ei voi saa edes noita, mutta premiikka. Ukkia. Hyi, kun... No, kyllä täältä jotain maksaa. No, tuli sieltä nyt osto takaisin ja vähän voita leivän päälle. Ja viimeisellä maaliin, vikalla maaliin, bujaa, ei. Puppa kuvio tuli alku, ei tämä ilta. Oi voi. No. Siellä sitä ollaan taas päälle, 200. Ei vaan nyt oikein lähde semmoiseen kunnon nousu. Mutta nyt minä tiedättekö lopetan tämän videon. Tästä muuten tulee ihan niinku, ei tää mitään järkeä enää. 2,5 ja sitten lopetetaan. Näin. Minä kiitän kaikkia erittäin paljon. Kiitoksia teille. Toivottavasti jaksatte katsoa. Niin. Tällä lailla. Tämmöset pelit sunnuntai-iltana. Ja... Katellaan tossa vaikkapa ensi viikolla sitten, tai ensi viikon loppuna, tai jo, tässä joku päivä, niin taas sitten uudelleen. Niin, näin tällä kertaa, ja burrjenttes, oli siellä chanssit, oli kyllä paljon suurempaankin. Siinä olisi voinut olla vähän muhevammatkin lukemat, mutta tällä kertaa näin. Moro.